Jos sä katsoit tähän saakka, niin onnittelut. Mä oon pitkään halunnut alkaa tekemään vähän tämmösiä pidempiä ja hidastempoisempia videoita kuin mitä mä TikTokkiin teen. Mut mä oon vähän pelännyt, ettei ketään kiinnosta katsoa näitä, koska nää ei oo tosiaan semmosia niin kuin tiiviitä, nopeita TikTok-tyylisiä videoita, mitkä nykyään trendaa. Mut sit mä aloin miettimään, että mikä olisi syy, minkä takia mä ylipäätään aloin alun perin tekemään videoita. Koska mä tykkään tehdä niitä. Joten jos ketään ei kiinnosta katsoa näitä mun videoita, niin ainakin mä oon itse saanut sen, mitä mä näiltä videolta haluan. Täällä mennään. Tällä videolla on kyllä ihan oikeakin aihe, koska mä halusin puhua vähän semmoisesta asiasta, mihin mä tuossa aikaisemminkin vähän viittasin. Eli tää nykyajan tämmönen tosi nopeatempoinen brainrot-sisältö, mitä ihmiset tekee. Ja musta mä oon itsekin ehkä vähän syyllistynyt siihen TikTokin puolella, että mulla on niin kuin tosi selkeästi videossa niin kuin koukku. Tavallaan koko ajan tapahtuu ja info pitää olla tosi niin kuin tiiviisti kerrottuna ja muuta. Mutta mä haluan kuitenkin uskoa, että mä en ole ihan sieltä pahimmasta päästä brainrottia. Ja mulla on kuitenkin tosi niin kuin hidastempoisia kohtauksia mun videoissa ja rauhallista musiikkia ja silleen. Mutta mä haluaisin alkaa tekemään enemmän semmoista sisältöä, mikä on tosi niin kuin anti-brainrot. Eli taistellaan tätä niin kuin nuorten ja lasten heikkenevää keskittymiskykyä vastaan. Mä en oikein usko, että mun sisältö soveltuu mihinkään muuhun kuin semmoiseen rauhalliseen, hidastempoiseen tarinankerrontaan. Koska jos joku on hidastempoista tarinankerrontaa, niin se on Tolkienin kirjat. Mä oon aina ollut tosi tarkka siitä, että minkälaista sisältöä mä teen. Mulla on esiin tullut tosi paljon niin kuin brändidiili-ehdotuksia niin kuin ihan isoiltakin firmoilta, jotka haluaisi tehdä mun kanssa yhteistyötä. Mutta niiden ehtoihin on aina kuulunut se, että mä laajentaisin mun genreä enemmän muihin videopeleihin ja elokuviin ja sarjoihin ja tekisin siitä tosi semmoista niin kuin erilaista. Mä oon kieltäytynyt näistä sen takia, koska se ei oo se mun tyyli. Mä en ikinä halua lähteä muuttaa mun sisällön tyyliä mihinkään erilaiseen suuntaan. Motiivina se, että mä saisin siitä seuraajia, tykkäyksiä, jakoja, rahaa, mitä tahansa muuta. Musta tuntuu, että mä pettäisin sen alkuperäisen idean, miksi mä aloin ylipäätään tekemään näitä videoita. Ja mulla on siis koko ajan tullut enemmän semmoinen fiilis, että mä haluan, että mun TikTok-tili on semmonen niin kuin, tää kuulostaa niin kornilta, mutta siis semmonen rauhallinen nurkkaus, missä sä voit mennä piiloon kaikkeen ulkomaailmaan. Yksi paikka, missä sun ei tarvitse miettiä politiikkaa, sun huonoa elämäntilannetta, jos sulla semmonen on. Siis mitään negatiivista, niin kuin, että kun mun video tulee sun For You-pagella vastaan, niin mä haluan, että sä rauhoitut, oot sieltä, että nyt chillataan ja kuunnellaan Tolkienin lore. Se on niinku ollut se alkuperäinen motiivi mun videoilla ja musta mä haluan enemmän lähteä puskemaan tätä siihen suuntaan. Ja mulla on esiin tosi iso ongelma sen kanssa, että mä puhun tosi nopeasti mun videoilla. Ja se on siis ihan mun persoonallisuusjuttu, se ei liity mitenkään siihen, että mä haluan olla tosi semmoinen TikTok-tyyppi. Vaan siis mä puhun aina tosi nopeasti ja se on ollut tosi pitkään mun ongelma, että mä oon tosi epäselvä puhuja sen takia, koska mä puhun niin nopeasti. Mä haluan alkaa niinku treenaamaan semmoista niinku rauhallisempaa tarinankerrontaa ja enemmän kuvituskuvaa videoilla ja semmoinen niinku, tiedättekö, tosi rauhallinen viba. Ehkä enemmän näihin YouTuben puolella oleviin videoihin, mutta kyllä mä haluan tuoda sitä TikTokiakin. Ja kun mä puhun TikTokista, niin mä yleensä tarkoitan niinku näitä lyhyt videoita. Ja kun mä puhun YouTubesta, niin mä tarkoitan näitä tämmöisiä pidempiä videoita. Mut joo, tää on vähän tämmöistä niinku itsekseen ajattelua ja itselleni puhumista tällä hetkellä. Tää on semmoinen asia, mitä mä oon pidempään miettinyt jo, että mun pitäisi oikeasti niinku tehdä mun sisällössä semmoista, mistä Tolkien voisi olla ylpeä. Nyt palatakseen siihen brainrot ja keskittymiskykyongelmaan, niin mä en todellakaan sano, että mäkään on täydellinen, koska mä oon just viettänyt tän aamun kattoen YouTube-videoa ja pelaten samaan aikaan. Tää on se, mitä mä teen lähtökohtaisesti aina, kun mä oon vapaalla ja mä haluan rentoutua, niin mä pelaan jotain peliä ja katon jotain videoa toiselta näytöltä. Ja tämähän on siis kirjaimellisesti siis keskittymiskykyongelma. Mutta ehkä se, mitä mä oon huomannut, on se, että jos sä haluat parantaa sun keskittymiskykyä, niin mä itse teen tosi usein silleen, että jos mä haluan vaikka pelata ja mä haluan keskittyä siihen niin kuin pelkkään pelaamiseen, että mä en katso mitään videoa samalla tai muuta, niin mä teen siitä pelaamisesta ns. Niin kuin hetken. Eli saattaa kuulostaa ehkä vähän hölmöltä, mutta mä siis valmistaudun siihen, mä laitan tunnelmanvalaistuksen päälle, mä menen keittämään teetä ja mä teen sitten niinku semmoisen hetken, että mä siis vaan pelaan, rentoudun ja pelaan. Ja samaan, jos sä luet kirjaa vaikka, niin sama homma. Laitat sun sängyn mukavasti tai sun sohvan mukavasti, keität teetä, meet viltin alle, laitat kynttilät palamaan, teet semmoisen niinku hetken siitä. Tällä tavalla sä tavallaan eliminoit sen brainrot
puolen siinä kokonaan. Silloin sä oot myös henkisesti ennäs valmistautunut tekemään vaan sitä yhtä asiaa. Mä en tiedä, onko tässä mitään järkeä, mutta tää on niinku se, miten mä oon itse pystynyt vähän parantamaan omaa keskittymiskykyäni. Ja se on siis aika surullista, että me ollaan tultu tähän tilanteeseen niinku maailmassa, että meidän pitää oikeasti niinku keksiä keinoja, miten me voidaan parantaa meidän omaa keskittymiskykyä ja miten voidaan olla hallinnassa meidän omasta elämästä. Asia, johon meillä on 100% hallinta, mutta silti me ei kyetä tavallaan olemaan hallinnassa meidän omasta ajasta. Ja musta tuntuu, että tähän vaikuttaa semmoinen asia, mitä mä oon monesti miettinyt, että ihmiset vähän naureskelee omalle keskittymiskyvylleen, eikä ota sitä oikeasti tosissaan. Että niin tosi paljon vitsaillaan netissä siitä, että joo, mä oon taas doomscrollannut koko päivän. En ole tehnyt mitään järkevää, mulla on Netflixi pyörii samaan aikaan taustalla ja musiikki soi kuulokkeista ja tälleen näin. Niin kun, ihmiset niin kun vitsailee tosi paljon sillä asialla, mutta siis oikeasti kun sä alat miettimään sitä, niin se on oikea ongelma. Ja mun mielestä se pitäisi ottaa tosissaan. Mutta pointtina tässä nyt oli se, että vaikka mä tästä asiasta saarnaan ja puhun tästä asiasta, niin mäkään en ole täydellinen. Mä oon todella paha brainrotin uhri. Mutta ehkä mä yritän tästä tavallaan niin kuin parantaa itteeni ja samalla tehdä näitä videoita ja yrittää kannustaa muita tekemään saman. Jep. Ja tosiaan yksi asia, missä mä ehkä eniten huomaan tämän mun keskittymiskykyongelman on se, että kun mä lähden vaikka kauppaan ja mä astun hissiin, niin mä otan saman tien puhelimen käteen, koska mä en voi olla niinku sitä hetkeäkään sille, että mä vaan on paikallaan enkä tee jotain, niin mun on pakko ottaa puhelin ja mennä selaamaan TikTokia tai jotain, mikä on siis todella huolestuttavaa mun mielestä. Mä en tiedä tekis muut tätä, mutta niinku mulla ainakin on, mä oon ainakin huomannut itselläni tämmöisen ongelman. Ja nyt mä oon koittanut alkaa vähän kiinnittää huomioon se, että mä en tee sitä enää niin paljon. Ja sitten tää tietenkin yleisin on ehkä se, että kun katsoo TVtä, niin on puhelimella samaan aikaan. Ei voi vaan katsoa sit telkkariohjelman, vaan pitää selata TikTokia samalla tai jotain muuta. Nämä on tämmöisiä asioita, että mä uskon, että kun näihin alkaisi kiinnittää huomioon ja alkaisi niinku välttämään, ettei tekisi näitä tämmöisiä asioita niin paljon, niin mä veikkaan, että elämänlaatu saattaisi parantua jollain tavalla. Tai sitten ei, en tiedä. Mä en ole mikään psykologi, niin mä en osaa sanoa siihen, mutta mä haluaisin kuvitella, että niin kun elämästä tulisi vähän parempaa. Mä en myöskään tiedä, että onko tää video ja tämän aihe niinkään relevanttia mun kohdeyleisölle, koska mä oon huomannut, että mun kohdeyleisö ainakin niin kuin statistiikkojen perusteella on aika pitkälti 25-35-vuotiaita. Ja musta tuntuu, että tää ongelma, mistä mä tällä videolla puhun, kohdistuu enemmänkin nuorempiin ihmisiin, niin kuin teini-ikäisiin ja nuoriin aikuisiin. Mut joo, mä en tiedä, onko nämä vlogit semmonen asia, mitä voisi alkaa tekemään. Ja sille, että mulla olisi niinku jokaiselle videolle joku tietty aihe kuitenkin, että ne ei olisi vaan semmosia niinku perus day in my life videoita, vaan sille, että mulla olisi aina joku aihe, mistä mä puhun tai joku, mitä mä näytän. Esimerkiksi semmoisen videon mä haluaisin tehdä, missä mä tavallaan näytän sen prosessin, mitä mä käyn läpi, kun mä käsikirjoitan ja suunnittelen ja kuvaan ja editoin videon. Niin kuin tommosen lyhyt videon, koska mä luulen, että se voisi olla joillekin teistä ihan mielenkiintoista, koska mä itse ainakin tykkään katsoa semmosia, mä tykkään nähdä minkälaisen prosessin ihmiset käy läpi, kun ne tekee videon. Joten mä voisin kuvitella, että se voisi olla ihan mielenkiintoista. Ja sit voisi tehdä tämmösiä niinku perusvideoita, missä mä vaikka esittelen mun kirjahyllyä, missä mulla on kaikki Tolkienin kirjat ja kaikkea muuta kivaa. Mutta semmoiset niinku day in my life vlogit veikkaan, että ei oo enää juttu. Ne oli joskus silloin 10 vuotta sitten juttu. Mä toivon, että jotkut teistä kokee tämmöisen kontentin ihan mielenkiintoiseksi ja edes joku haluaa näitä katsoa, koska mä ainakin haluaisin todellakin alkaa tekemään tämmöistä niin kuin rennompaa, pitkäveteisempää, ehkä jopa vähän tylsää kontenttia. Koska mä oon tullut siihen tulokseen, että tylsyys on terveellistä. Kiitos.